kun aletaan miettiä, että milloin se olisi eutanasia-aika luopua sitä lemmikistä, niin pitää kiinnittää huomiota sen eläimen vointiin. Miten se syö, onko sillä vielä ruokahalua, miten se mahdollisesti pystyy liikkumaan, haluaako lähteä vielä lenkeille, vai onko sitä ongelmia nousta ylös ja alas, ei ehkä halua enää hypätä autoon, että onko sillä kipuja siinä liikkumisessa. Sitten saako se nukuttua yöt kunnolla, jos on hirveän rauhaton yöllä, niin sekin on aina huonompi merkki. Ja onko tarpeiden kanssa, tuleeko niitä karkaileeko ehkä uloste tai virtsa tai onko niiden kanssa muita ongelmia. Ja sitten se vireystila yleisesti, onko se vielä iloinen, tuleeko ovelle vastaan, haluaako leikkiä ja onko kiinnostunut siitä, mitä ympärillä tapahtuu. Ja ehkä jos on yhtäkkiä muuttanut vihaseksikin, sekin voi olla merkki jostakin. Itse siellä tunnet sun eläimen parhaiten, mutta jos ei tarvitse apua sen voinnin katsomisessa, niin aina voi käydä eläinlääkärillä sitten ja saa sieltä neuvoja vähän sen eläimen tilanteesta. Ja pitää muistaa, että eläin ei ole sama asia kuin ihminen. Eli sille on tärkeämpää se laadukas elämä kuin se, että se elämä on mahdollisimman pitkä.